Ho, ho, ho ja hyvää joulua! Tervetuloa katsomaan Toimistopoikien jouluspesiaalia, joka on Secret Santa! Homma nimi on se, että tämä laatus on kaikkien meidän nimet, myös Ronja, joka tulee tähän mukaan. Ja me nostetaan sieltä nimi ja sille tyypille meidän pitää ostaa joululahja. Budjetti jokaisella on 100 €. Ei saa mennä. Kuka aloittaa? Kevi. Okei, no niin. Tosiaan Roponenkin on tässä mukana, mutta hänellä on tällä hetkellä myyräkuume, että ei päässyt. No niin, nimet on jaettu. Sitten lähdetään ostoksiin. Herra jesta. Okei, vähän isompaa pakettia. Mikä toi iso on? Se oli 100 € raja. On joku ollut kiltisti. Oh my days. Mulla on iso! Niin muuten on. Oho. Kevinillä on kaikista iso. No, tai kenelle ei toi jo? On siellä toinenkin. Kaksi tyyppiä on ollut aika kilti. Ropone on toinenkin. En ois usko. Mitä? Pelikone. Meillä on iso. Siis mulla on uusi tietokone tulee. Vitsi kun ei saa sanoa mitään. Ei, ihan mahdotonta. Mut sen verran voi sanoa, että tää on aika niinku simppeli konsepti, mut musta tuntuu, että jotenkin tää järkkäily oli niinku vaikein video. Tää on siis vaikein video toteuttaa. Ensinnäkin kaksi tyyppiä on pudonnut kärryiltä. Ronja kipeä, Veikka kipeä, niin he osallistuu tänään videon välityksellä, koska ei meillä ole mitään sen sisällä tähän aikaan vuodesta kaikki terveenä paikan päälle. Ja tosiaan, oli jotenkin hirveän vaikea ymmärtää, että kun annetaan lahja, niin siinä pitää lukea, että kelle se lahja on. No mutta kun ei... Kyllä ne nyt tietää. Niin, ja ei kato, ei, kun perheen kanssa jaetaan lahjat. Mä haluaisin sinne teidän perheen jouluun, missä on vaan paketteja ilman nimiä ja sitten joku faija avaa joku paketia airfryerista. ei oo sulle se. Okei, mutta pelisäännöt on siis seuraava. Tää on siis peli. Ei mikään hauskanpito, tää on peli. Oho. Napataan tuot lahja. Sen jälkeen se, kelle se lahja on, koska nyt niissä lukee, että kelle ne on. Avaa sen ja me nähdään, että mitä sieltä tulee. Ja sen jälkeen meidän pitää arvata, että kuka sen lahjan on antanut. Ja onko voittajalle joku palkinto? Voittajalle, joo. Lahja saa pitää. Saa kaikki lahjat. Kaikkien lahjat. Saaks lahjat pitää vai jääks ne toimistolle? Ne palautetaan kuitenkin tallessa. Joo, kuitenkin tallessa. Kaitialla on kuitenkin. Mä en ottanut kuitenkin. Palkasta. Menee palkasta. Okei, aloitetaan ja lopetetaan iso. Okei. Joo, tää on hyvä. Kevi. No aloitetaan. Siis legit, mä en pysty nostamaan, että se painaa liikaa. No sehän on Megistä. Siis ei siellä voi olla muuta kuin Megistä. Mä oon nyt saanut 10 joulua putkeen tän saman lahjan. Jos on pelkkä ja Megistä, niin heti kun mä saan tietää, kuka sen on antanut, niin mä hapetan. Jännä, että Olli tuli vähän nyt kakat holdin. Niin tuli, mä arvoisin vähän nyt ahistaa. Olli, no. Jännä. Mun aika selittelee, mä luulen, että... Mä alan tänne kirjoittaa jo. Käyttäkö muuta mun paita? Mulla on uusi joulu. On vähän. On hiho. Morty, let's open the package. Semi ghetto ne paketointi. Mua jännittää. Mut se voi olla hän. Onks tää mun ainut? Damn. Siis siellä on saanut isoimman lahjan ja valittaa siitä, että onks tää mun ainut? Siellä voi olla monta lahjaa sisällä. Niin voi, totta joo. Kyllä se vähän niin on, että vaikka olisi lahja, mistä ei niin hirveästi tykkää, niin aina on pakko esittää kohteliasta, totta kai. Mikä tää on? Mämy-laatikko. Tuliko mokkomasteri? Onko? En edes tunnista, että Olli on laittanut. Onks tää mikro? Eikö mikä? SL. Tuo formulasetti. Ei, nyt mä vaihan tähän. Mullakin vaihtuu. Mulla vaihtuu. Onks tää legit? Mut siellä on... Tää on julmi juttu. Ja boxball. Ei, onko Jaa jo lähettänyt paketin? Nyt turvat kiinni kaikki! Mitä p***kaa? Ei oo minä, älä kato tolle. Kaikki samaa, on. Siis, joku ei oo tainnut olla kiltisti tänä vuonna. Mä toivon tässä vaiheessa, että se kuka tän on ostanut, niin ne tietää kuitenkin, että mistä mä tykkään. Koska jos on ajatellut, että ei, että tää on se Kevinin lemppäri juoma, niin se ei ole tämä! Mut mitä me nyt tehdään tolle kaikelle?
Pinkästään ESS! Eikö siellä ole mitään muuta? No oli täällä tällänen! Monta mut tääkin on toimisto. Monta ESS siellä on, about? Onko sulla silleen sentilleen tarkka? 100 e-lahja. 35! Jos sen kertoo kahdelle, että se olisi 2 euroa, niin se on silti vaan 60. Joku ei tykkää. Joku ei tykkää. Onko pukki vetänyt väliin? Mihin meni loput? Ei ole mikään paine ainakaan enää olla se, että kiitos. Pitääkö tässä vaiheessa kiittää vielä? Hei, siis sanotaan näin, että jos mä olisin antanut tämän lahjan, kyllä mä olisin loukkaantunut tuosta reaktiostakin, että pitää nyt olla kiitollinen lahjasta kuitenkin. Siis yleensä mä oon kiitollinen ihan kaikesta, mitä mulle tapahtuu, mutta tää on niinku, nyt mä en edes voi niinku osoittaa pienintäkään kiitosta. No toivotaan, että se kelttoi tulimi ei ole tässä huono. Toivotaan. Tää on kyllä kiusallisin jo lahjojen jakaminen jo tässä vaiheessa. Oi, hyvää joulua kaikille. Roni on kyllä muutaman kerran, tai jostain mä muistan, että se on niinku puhunut Megiksestä, mutta sit se on ottanut ESN. Etiketti on eri, eikö ne ole mulle sama? Siis ei mulla ole mitään ESS vastaan, mutta tää on nyt niin... Onko Roponen ostanut ton paketin, pitänyt itse sen lahjan ja täyttänyt sen Megaforcella sitten? Lähdetään kääntämään. Veikka. Veikka. Roni. Roponen. Okei, 4 Veikkaa, 1 Roni, 1 Ropone. No, löytyykö huoneesta syyllistä? Hiljasta on. Kyllä mä nyt sanoisin, että soitetaan Veikalle. No mä voin kyllä konfirmaa, että toi on tosiaan mun paketti, minkä mä kesällä annoin Veikalle. Ja se meinaa, musta tuntuu, että Veikka on paketunut sinne. Mitä pahaa mä oon tehnyt Veikalle? No lähdetään ottaa selvää. Kysytään. Siis mikä disrespect? Ei edes vasta. Hallo. Syylä, mitä tää on? Mitä tää on? Häh? Mitä? Mitä? Mistä sä puhut, Kevin? Mistä sä puhut? Mä laskeskelin tolleen nopeasti, että noihin on mennyt noin 60-70 euroa. Missä on loput? Mihin ne loput meni? Mitkä loput? Mitkä loput? No, onks tää sun lahja? No ei, on. Ei on, kaupassa niin. Ole enempää enää. Onks sulla jotain niinku sanottavaa? Hyvää joulua. Sä oot onnekas, kun sä tulit tänään kipeä. Älä tuu huomen töihin. Ihanaa joulumieltä, tähän lähti hakemaan. Ja, no, pitäisikö hei sun kuitenkin ottaa yksi juoma? Näin. Saadaanko me muut ottaa? Pääsikö ottaa? No, mä olen vähän väsynyt. Mä tarvin oikein. Mäkin vähän tuommoista joulun väriä. Siis pisteet myöskin Ollin pelaamiselle. Olli pelasi ihan kuin se olisi ollut se. Kyllä. Kukaan ei kuitenkaan veikannut häntä, mutta... Mä olisin veikannut Olliin, mutta tuossa oli toi paketti, jonka mä itse tunnistin. Mä olisin, veikka. Käy sä valkkaa seuraava boksi. Minä? Niin. Okei. Tattu, että jostain takaa. Ota Veikan lahja sieltä, siellä on. Mä heitän Veikalle lahjat roskiin. Kai sulla nyt Veikalle ei saa tommonen joku oikeesti hyvä. Se olisi kyllä niin surullista, että Secret Santa olisi ollut ristiin just. Olli. Olli lahja. Mihin suuntaan nyt mennään? Mä oon kiitollinen aika monesta asiasta, mitä täällä voi olla, mutta... Vaikka saisit jonkun vessapaperirullan, niin saat sille kiitos tästä, että en ois ansainnut. Onko pehmeä paketti? Niin, ekana täytyy totta kai tunnustella, että onko kova vai pehmeä. Tää on vähän siltä väliltä. Tää voisi olla joku sukka, missä on se etiketti. Hei, onko muuten tyylimoka, jos on lahjasta hintalappu kiinni? Ei oo. Tarviiko lahjan olla kallis? Mä en tiedä, leikataanko tää nyt pois, mutta mulla meni pikkasen yli budjetista. Mä ajattelin, että tää kyseinen henkilö on ollut sen verran kiltti. Omista rahoista. Mitä hanskat? Okei. On muuten todella hyvät. Onks nää niinku tämmöset puutarhahanskat? Vai Ei, kun nää on pilkkihanskat. Ei, valokuvaushanskat. Oi. Hyvät. Kattokaa, tässä saa niinku etusormen niinku tällä irti. Voi panna rekkiin. Hei, nää on tosi hyvät. Hei, kiitos. No niin, oon ajatellut selvästi Ollin työtä. Aika mielenkiintoista toi nimenomaan niinku kuvaukshanskat. Tommoset on olemassa ylipäätänsä. Kyllä mä noit käytän niinku pilkillä ja puutarhassakin. Tiedättekö, että mä melkein tein tyylimokan? Oliko siellä jotain muutakin? Joo, täällä on muutakin. Oho. Täällä on pussi, jota mä rupesin jo avaamaan. Niin mä katsoin, mä hämmennyin. Mikäs tää on? Hei, karkkia! Kamerakaupasta. Joku on käynyt Foto Nordicissa, ostanut noin hanskat ja se on saanut kaupan päälle tommosen namupussi ja se on iskenyt sen tuonne pakettiin vaan. Mutta niin. Tossa on monia tasoja tässä laajassa, koska täällä on vielä yksi tuote, joka on... Ei oo totta!
Onko vuosiuistin? 2024. Onks näitä edes kaupassa vielä? Wow. On ennakkotilattu. Nyt on suhteella. Okei, okay, toi on kyllä. Nyt on suhteella. Damn. Siis oliko se jotain 24 karatin kultaa? Ei tää oikeeta kultaa oikeesti. Mä sulatan tän. Mitä se? Se lukee, vuosi uistin on päällystetty 24 karaatti kullalla tai aidolla hopealla. Oh. Et ei voi tietää. Nyt on aika niinku suuri ero. Niin. Onko se enemmän kultaa vai hopeeta? Ois nyt tullut joku metallin paljastin vielä tässä mukana. Mut mä avaan tän nopea, koska mun on pakko vielä. Tää on joku, joka tuntee Ollin ajatukset erittäin. Oliko vuono vai mikä on ihan sairas. Ihan hullu. Jos tälle ei tuu kalaa, niin ei millään. Oli tää vähän parempi kuin ES. Hei Kevin, tiedät sä mitä me tehdään? No. Sä saat tän karkkipussin. Kumpi on parempi lahja? Toi vai? Tää karkkipussi vai toi mitä veikkaan to? Tää. Olli. Mä arvostan sun elettä. Kiitos. Olli on näyttelijä. Kiitos. Kiitos. Haluatko tehdä vielä jotain? En mä tarvi mitään. Okay. Tää ei oo Kevin. Jos nyt olisi pitänyt heittää kylmiltään, mä olisin ehkä sanonut, että tää on Veikalta. Mut Veikka antoi just äsken Kevinille, niin ei tää oo Veikalta. Jep, niin. Sama ajatus. Toisaalta niinku Ronihan tykkäs tuoda esiin just, että tosiaan ne on 24 karaattia toi. Jep, ja sit tossa on myös voi olla vähän semmonen työnantajan terveiset, että tossa on kamerahanskat sulle, kun sä aina valitat, että sulla on näpit jäässä, kun ollaan kuvaa. Näinhän ei oo käynyt ikinä musta. No koska tää on kuitenkin peliä, niin mä yritän parhaani mukaan pelata ja lukea tän bluffin, elikkä... Okei. Roni. Roni. Sere. Roni. Ai, se oli Roponen. Vitsi! Se oli Roponen. Oliko se Roponen? Oli. Oli. Ihan varmaan siitä 24 karatin kullasta, koska en mä nähnyt, että se olisi ehtinyt lukea sen. Ja sitten on silleen, oliko syyn muuten se 24 karatin? Ja senkin harjaantuneella silmällä katto. Jumala. Kiitos. Vitsi, mä olin joko, se on joko Sere tai Roponen. Oli hankala. Mä en oo, kun mä... Aina te puhutte kalastuksesta Veikan kanssa, mutta sit mä oon silleen, no en mä tiedä, onks ne oikeesti. Mä oon silleen, no kalastus ja sit valokuvaaminen, niin sä oot kato vaikka pilkille tai valokuvaa. Kyllä. Kun nää menee molempiin. Ei mennyt koko. Ja karkkipussikin, niin jotenkin. Olikin tosi upea. Wow. Mä ajattelin, niin mä olisin syönyt se ite, mutta mä olisin silleen, no mä laitan tän mukaan. No toi oli itse asiassa lempein teko. Mä olin silleen, että saa suun makiaks. Se on kyllä hyvin kauniisti ajateltu. Paljon siis tämmöisellä kultaseluistimella hintaa? Ei se ollut kuin 25 euroa. Paljonko näillä oli hintaa? 50. Oli. Okei, aika hyvä. No on vähän kalliin. Eli sitten karkkipussille tuli 30. Tasaraha. Mutta oli hyvä. Kommentoikaa muuten alle, kellä oli kaikista paras lahja. Mä uskon, että Veikka on vahvoilla. Veikka on vahvoilla. Olli, valitse seuraava. Täällä on yhdelle tyypille tosi monta pakettia. Tää! Mut jos tää olisi jollekin meistä. Mitä tääkin on sille? Tää? Täällä on yhdellä joku 10 pakettia. Mitä? Niin mä sain yhden. Mut sait okay. Ison. Noni. Pukki on iloinen ja pukki antaa sedelle. Oi. Tää on joku siis pahvinen paketti. Hajuvedet. iPhone. Kato. Olisiko uusi puhelin? Sieltä tulee. Mut mä just ostin uuden puhelin. Ei toikin voi vastata. Mitäs te veikkaatte tällä? Kyllä se on joku dödö. Tai joku hajuvesi. Mut onks se joku... Oi. I steady. Pohemilta. Eli puhelin pidike kameralla. Näyttäisi olevan ihan niinku laadukaskin. Ja tiedättekö te mitä? Näyttäisi olevan myös sama, mikä Ronilla on. Eihän oo. Toi. Mut samalla, voitko tuoda sen näytille? Niin Ronille ei enää. Se on Godexin. Jui. On muuten, toi on muuten parempi kuin se muu. On vai? Tuossa on kaltalaukas juttu. Mitä? Onks toi 24 karaatin kulta? Jui. Oho. Siis onks toi gimbaali? Se on gimbaali. Toi on gimbaali. Mitä? Voiks se olla? Miten voi olla noin pieni gimbaali? Damn. Sit se menee siihen väliin. Aika crazy. Ei. Wow, tse. Tää on kyllä sinänsä vähän roustaus, että sun videot tärisee liikaa, että ota poika gimbaali. No hei, mut kaikki halutaan tehdä niinku hyvää sisältöä. Tähän mä nyt ois montaan kuvannut, niin heti tulee palautetta. Tai sitten tää on Ronilta, koska Roni tietää, että kohta on tulossa joku video, jos me mennään surffaamaan Mount Everestille ja tullaan hirveän kuvaa. Totta. Tai sitten se Viron video on legendaarinen, niin siellä on ollut vähän tärisevää kättä. Okei, tää on viimeisen päälle. Hyvä lahja. Ai sulla on hyvä toinen. Täällä on vielä toinen. Ja vielä toinen. Mä siis sanoin, että mä veikkaan, että eräänä sukkabrändillä on tällaiset laatikot. Aha. Mä oon joskus ostanut mennä itekin sieltä. Deed of
Entite Clement. Lord Jere Siltala. Kaukli. Mitä tää tarkoittaa? Siis sua pitää lordi. Sä oot nyt tää herrotella. Sä omistat, sä oot lordi, kun sä omistat sitä maata. Tai sitä... Omistaaks mä maata? Lord Jere Siltala of Kaul Glen. Charles Slelion Dixon Spine. Ei terve. Sä ei oo lordi. Tässä on joku allekirjoituskin. Mitä muuta siellä on? Welcome to a very special project. To call themselves Lord of... Jos sille paine kaikki... Mistä tässä on jotain konkreettista? And finally may I offer my personal invitation to visit Dunan's castle and ground at your earliest convention. Siis, okei, okei. Sä oot Skotlannissa lordi nyt. Sä olet sanoa Lordi Serex. Lordi Serex. Mä omistan nyt jonkun neljön Skotlannista. Kato! Jumala, mitä se on? Kartta! Se on sun. Sä omistat ton pisteen tossa. Wow. Wow. Kuinka moni teistä omistaa mitään Skotlannista? En. Saanko se istuttaa mitä vaan sinne? Eli? Ja sinne voi haudata jonkun äijän silleen pystyyn. Jos mä nyt heittäisin veivit, niin haudatkaa sinne arkku silleen pystyyn sinne. Et sä mun tontille tuo. Sä voit rakentaa siihen päälle vielä sit, mitä sä haluat. Mä laitan sut niin syvälle, et sitä ei löy. Hyvää joulua, Olli. Hei, mä oon nyt siis maanomistaja ja ei tule enää tärisevää kuvaa. Wow. Mut kuka nää on ostanut? Kuka on ollut näin fiksu? Te tietäisi tämmöstä lordihommaa. Roponen ja Veikka käytetty. Noni, ei muuta kuin tussia käteen. Ei se neljä nyt ihan ilmanen ole. Ei sekään ihan ilmanen varmastikaan. Makso vastikkeetkin vielä 100 vuodelle. Toivottavasti siinä ei mitään vastikkeita. Tää tulee mulle kalliiksi. Pitääkö maksaa veroa? Kuka halusi päästä omasta pläntistä eroon? Mulla on ehkä nyt visio. Mä nyt luotan intuitioon, eli siihen luolamiehen vaistoon. Nyt mä vaan päättelen. Se on vähän tän peli-idea. Ja 3, 2, 1. Mä laitan itseasiassa Kevin. Kevin? Olli. Roni. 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 Ja Kevin. Olli. Okei. Okay. Ronille ei ainakaan lukunut omaa nimeä. Onko? Vähän antaja tässä huoneessa. Mä näen ilmeettä. No onks tää Ronia sitten? Onks tää Ronia? Löytyks nää Prisma? Onks tää? Puhelin missä? Miten tää ei ollut Roni? No samaa mieltä. Eikö sun tuo alla? Koska Roni puhui tästä jotain tähän aikaa sitten. Siis mullahan on salaliittoteoria, että Roni ja Ronia on oikeesti sama ihminen. Koska jos meitä katsoo Ronin vanhoja videoita, niin se aloittaa nää aina silleen, että oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Ronia. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Vitsi. Crack the code. Mä olin ihan varma, että... Tai no, en mä nyt varma, mutta veikkasin Keviniin, koska toi Landlord-juttu, se on ollut niin Kevin, että se on löytänyt internetistä taas jotain. Ja... Mutta sä sanoit, että se on siellä Prismassa ollut. Kerran vaan Prismasta löytyy ihan mitä vaan. Moro! Moi! Tää taas olla sun lahja. Onks tää sun lahja? On. Oi. Mitä ihmettä? Ihan sairas. Miten sä oot niinku päätynyt? Sä voit nyt kutsua itseäsi lordi Jere Siltalaksi. Ja mä vaadin tätä myös kaikilta muiltakin täällä toimistolla olevista, onko selvä? Mutta ainoastaan silloin, kun me ollaan Skotlannissa käymässä. Ei tarvitse. Niin Ronja, päteekö tää Skotlannissa vaan vai onko Suomessa kanssa? Kyllä se pätee täälläkin, se on ihan virallinen arvo. Sovitaanko, että joka perjantai? Okay. Joka perjantai. Mä oon perjantaisin kipeä. Onko etänä? Herralla on. Onko se, niin kun, tiedätkö sä, kun tässä on tää kartta? Joo. Niin onko se tää pikkuruksi tää? Joo, se on niinku tuolla alueella on se sun pläntti. Sinne voi mennä siis käymään sinne sun pläntille. Sä voit mennä seisoo sun omistamalle maalle. Ja jos joku kävelee ja tallaa siitä ohi, tiedätkö mikä se fiilis, kun sä voit sanoa, että hei, kierrä ensi kerran, se on mun maa. Ota yksi askel vasemmalle, niin se on taas jonkun toisen. Onko sitä mieltä, että Serella on jotenkin tärisevä käsi vai miksi sä ostit sille tommosen gimbaalin? Totuus? Sen takia, että se oli semmoinen ainoa, mikä mahtui budjettiin, missä sen sai sen standin samalla, niin siinä vaan sattui olemaan toi gimbali. Aa, joo, joo, joo. Se nousee, niin, siinä on semmoinen sitä... keppi. Pitää varmaan painaa tuota näppäin. Ai niin, tässä on tää standi kanssa. Ja siis sen pitäisi olla semmoinen niinku selfie-tikun kokoinen, että sä saat sen lattiasta niinku ylös asti. Oho. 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 Oho.
Wow. Okei, loistavaa. Kiitos Ronja. Ole hyvä. Hyvä joulua. Tuo oli kyllä aika jotenkin nerokas tää lahja. Tää oli ihan siis, no Ronja on fiksu. Ja toi, siis hauska konsepti kyllä toi, että voi ostaa maata. Ja kiinnostaisi tietää, että voiko tuommoista tehdä esimerkiksi, onko Suomessa tollaista? Vois ostaa jostain Malmilta, Malmilta kuution maata. Mut kiitos Ronja. Hyvä lahja. Käy nappaa seuraava lahja. Hei, tämmönen välikysymys, että jouluaattona, niin milloin te yleensä avaatte lahjat? Ruokailun jälkeen. Illalla. Ennen kuin joulupukki on tuonut ne. Niin, eli ei voi itse vaikuttaa. Eli joulupukin armoilla. Mut jotkut avaa 25. päivä vasta. Päh! Juu. No jenkit joo. Niin. Suomessa. Jotkut avaa. Avaa. Joillahan oli joulukalentereissakin 25 niin. Luukkuun. Mut siis mun mielestä aina ennen ruokaa pitää, koska sit kun tiedät, sä lapset ei ne malta syödä siellä joulupöydässä. Mm. Mutta tontut vahtii, että syödäänkö lautanen tyhjäksi. Niin. Jos ei, niin pukki tiputtaa siihen ovelle muutaman roskun. Kyllä säkeistä tulee jotain. Siinä on kyllä ollut. Nyt on kyllä. Otetaan nää. Ei mulle. Roni. Ei mulle. Ei mulle. Tuu vaan Roni avata. Voi. Okei. Mielenkiintoista, että tässä on niinku tämmönen gettopakkaus. Sitten on yksi tämmönen. Tää on varmaan joku paketointi, semmonen palvelu. Niin on, no, ihan selkeä. No, on niinku tilattu. Kiharrettu tota. Kihartimella. Niin. Kyllä mä jätän tän viimeiseksi. Lähetään tästä pienimmästä liikkeelle, niinku Sere teki. Onks tää saman ihmisen? Kova on, hyvin kova. Tää voisi olla joku reenilaite, musta tuntuu. Joku tietää, että mä oon sporttinen tyyppi, niin kyllä semmonen urheiluväline olisi kova. Ei olekaan väline. What? Mikä toi on? Mikä toi? No mä tiedän jo nyt, keltä tää on, mutta toi... Natural Hangover Remedy. Eli ilmeisesti kun on darra, niin tää pitää vetää ja se lähtee pois. No, eli tulee tarpeeseen. Aika kauanhan on tommoseen asiaan ehtity lääkettä, niin onko todella löytynyt? Eikö kato, juo koko pullo, nauti illasta, herää virkeämpänä. Tää pitää vetää ennen. Oho. No hyvä, että katoin, koska olis harmittanut sit silleen sunnuntai-aamuna, että noni. Hei! Meni jo. Sun täytyy nyt tehdä testivideo. Niin pitää. Totta. Plus kanavalle. Miksi sinne plussalle voi käydä öykkystä laittaa? Niin. Se on vaan semmonen no, sinne voi laittaa. Kaatopaikka. No, anteeksi, ei oo kaatopaikka. Okay. Siellä on todella laatikko. Olli, tän takia sä et kirjoita näitä myyntispiikkejä. Kaikki törky vaan sinne. Kaikki mikä ei kelpaa mikään muualle. Okei, tää on niinku joulupäivä, kun mennään appivanhemmille. Ja tää on sitten viimeisenä päivänä vuodesta. Joo. Jokaisessa kodissa pitäisi olla semmoinen hätävarus. Mm-hmm. Tiedätkö semmoinen lääkekaappi ja sieltä silleen... Kyllä. Kevin, minne sä menit? Käyn kusella. Nyt. Joo. Aha, okei. Okay. No niin. Siis tähän on siis Kevin. Eihän tää voi olla kukaan muu. Miksi lähtee nyt kuselle keskiseen? Sitä ahistaa liikaa, kun sitä jännittää. Niin on omia lahjoja avannut aina ahistaa. Vai unohtitko sä vielä tästä jonkun paketin? Silloin... Se on toinen vaihtoehto. Mitä? Pyjamasetti. Aika kiva. Onko L-koko vielä? Mitä siinä on ne kuvia? Tämä mahtuisi. Siis jouluun kuuluu pyjamat. Niin kuuluu. Seks tääkin on siis, mä oon tämmöisessä niinku jumpsuitissa. Tää on ihan sairaan mukava. Siis ei tuu niinku ihan kuin joku halaisi sua koko ajan. Happy socks vielä, jos oot naru. Niin tuolla voi ehkä hillitä jalkojen kurvotusta. Joo, kato, vetää se hirveen tiukalle. Ettei kiihti tuu. Kato, nyt se tulee takas. Sillä on tommonen virhe. Miksi se hymyilee tolleen? Tää oli vaan mun mielenosoitus Veikan törkyjä kohtaan. Mä kävin nyt kesken kuvausten kusella. Että... Onko tää niinku Veikan piikki? Joo. Aika hausko juttu tullu jo, mut sit on vielä grande finale. Kultainen nauha ja kaikki. Vieläkään avannut. Tää on varmaan... Siis tää kultasepän liikkeestä käyty ihan selkeesti. Ui, Rolexi. Rolexi. Rolle. Sanoinko Olli, että meni vähän budjetista yli? No niin, kuka se oli, kenellä meni vähän? Vähän, joku Rolex. Nolla perässä. Oli muutama nolla vähän liikaa. Okei. Okei. Mikä nyt? Mikä tää nyt on? Onko säästöpossu? Säästöpossu. 39 euroa. Kuka tästä maksaa 39 euroa? Oh my god. Niin tossa on tullut paniikki jollain. Siis nyt kyllä laski tää kuin lehmä häntä tää. Tää on niin noususuhdanteessa. Hauska lahja, hyödyllinen lahja.
mikä tää nyt on? Mut toisaalta hei. Tää oli vielä hienommassa paketissa. Eikö niin, että mikä se on, se senttikin on miljoonan alku. Niin. Ehkä ton ansiosta tulee vielä miljonääri. Tän takia. Vai niinku niin, noin. Annat kato lapselle. Joo. Mitä? Tää onkin tosi hyvä. Siis tää on Olli. Ei. Olli sano. Mut niin siis itse kun mä säästin silloin joskus niitä markkoja sinne. Ja sitten ne vaihtui euroihin ja sitten yhtäkkiä kun mulla oli säästöpossu ihan täynnä fyrkkaa. Ja sitten faija tulee semmosen pikkupussin kanssa. Siellä oli muutama kolikko niitä euroja ja sit mä olin ihan pettynyt. Oikeesti markat takaisin. Olli ja budjetti mua kiinnosteli sitä. Siis 39 euroa tosta. Nyt on kyllä käyty viime hetkellä jossain. Mistä tommosen saa? Toisaalta onks Prisma? Nyt tulee mieleen kyllä. Nää Kevinin tämmönen. Ei mun mielestä Happy Socks pitää tilata kyllä netistä. Siinä taitaa olla semmonen juttu. Onks Roponen antanut? Miks sä nyt luffaat tolle? Onks Roponen antanut? Mä annan sulle! Aiko niin? Joo, totta kai. Se on ollut paras tähän mennessä se lahja. Unohtumaton jopa voi sanoa. Roni sanoi hyvin varhaisessa vaiheessa, että hän tietää keltä nää on. Roponen, Ronia ja Veikka käytä. Okay. Kyllä se vaan nyt näin on. Okei, 3, 2, 1. Ei vitsi. Kevin. Olli. Pakko olla Kevin. Mä laitoin Olli. Sere. Se voi olla kyllä Olli. Se on Sere. Sere. Se onko se sinä? Se oot sinä! Mitä? Olli, koi, saiks puita? Oi. Miks toi säästöpossu? No, kato, tässä on tämmönen juju, että sä en et avannut vielä kaikki. Koska täällähän on kirjekuori, mitä sä et ollenkaan. Ja kultakuusi. Eikö mä just sanonut, että jostain kultaisempä liikkeen? Varoit, hei. Mitä? No mutta. Oh my. Ei, tää oli ihan sairas lahja muuten oikein. Oliko se vain 100 vai tonni se raja? Niin just. Kaiverruslahjakortti. Hippopankki. Niin, ja se on nimenomaan ajateltu perheen nuorimmaisille. Totta, no. Joo, tämähän on ihan mahtava sitten. No niin. No, jos tää olisi tullut, niin en mä nyt olisi Keviniin veikannut enää tän jälkeen. No, joo, toi niinku, tää oli täydellinen hämäys, koska tää on niin Kevin lahja, mutta tää on niin Sere lahja. Se on pienestä kiinni. Silleen, että katoin, törmäsin tällaisen ja otin tällaisen. Versus tässä on tarina taustalla, että oi vitsi, tämähän on ihan symppi sitten. Aina kun lapsi käyttäytyy, niin saa yhden kolikon tänne näin. Ja sit kun se on 18, saa mennä tyhjentää sen. Oli oikeesti, hei, pakko arvostaa sen. Siis tää oli niinku hyvä lahja. Tää oli ihan hyvä tullut. Kiitos. Ole pehmeillä ja kovaa pakettia. Sehän on yleensä se kultainen keskitie. Niin, mitä enemmän saa, niistä kiltimmin on ollut. Nyt on Ronin vuoro valita. No niin. Ojatkaa mut sinne kuusen päin. Sanokaa stop. Onks Kevinille joku? Hei, sinne. Just Kevinille vielä joku yks lahja. Se on täydellinen. Ei, se on vähän vielä. Vähän eteenpäin. Nyt osuu lahjoihin. Mitä siellä lukee? Ronja. Soitetaanko Ronjalle tässä? No niin. Mutta onko tääkin Ronja? Mä huomasin, kun mä etin sieltä lahjoja, siellä on kaikki noi paketit on tyyliin Ronjalle tossa lopussa. Ronja. Siis tääkin Ronja. Siis sekin on. Joo, naavataan sitten nyt kun täällä. Mitä? Nyt on ollut kiltisti. Ronja on ollut kiltisti. Olisiko tääkin tää Ronilta ja Ronja on laittanut pikkasen omaa? Voi muuten olla. Hei, tuolla on, mikä tuolla kenes on tommonen yksinäinen hevonen? Mitä voi saada noin paljon kaikkea? No niin. Moi. Kuule, sä sait näin paljon lahjoja. YKK 6 pakettia. Oikeesti? Kyllä. Sillä on niinku epäreilut jaot. Päätäks mettä? Tää on eka. Kuka ostaa monta? Hetkinen, täällä on vaikka mitä kaikkea? Ai sielläkin on vielä monta. Siellä on monta juttua siellä sisällä. Akuankka, joulun tähti. Joo. Nää on jonkun himasta jäänyt. Luokkakokous 3. Luokkakokous Bolt. Ihan uutuus. Mitä ihme? Anteeksi Ronja, siis leikataan toi puhe. Mä... Okei, sit lähtee seuraava Ronja. Joo. Onko trippimehuja? On. On. Mitä ihme? Kahta eri makua. Ai. Onko hyviä? On hyvä, toi on hyvä. On hyvä. Trippi on paras trippi. Miettikää jouluna saunan jälkeen kylmä trippi. Oi. Eihän se ole sen joulusen paljon. Erikoinen perinne. Ei niin. On, mutta niitäkin on monenlaisia. Kultainen paketti. Noni.
koko aita. Karkki! Irto karkki! Oikeesti! Toihan on paras. Näytä vaikka, mitä siellä on. Mikä prisma se on? Näkyy! No. Keneltäköhän toi olisi? No niin, mä voin spoilaa sitten, että tääkin tulee tähänne. No niin. Se oli kerava pukki. Kerava prisma. Ei jätetty hintalappu, mutta toi jäi. Okei. Okay. No Kevin, avaa sä sit no, mä avaan loput. Sä voitkin selittää okay. Samalla, mikä näet on niinku tarina. Okei, okay, tarina näissä on tota noin niin nostalgiaa lapsuudesta. Ja sitten täällä oli vielä PlayStation tota, lahjakortti 10 euroa, mutta se on, mä käytin sen jo. Kun okay. Oli hyvät tota noin, niin oli ale tuolla pleikkastoressa. Mä ajattelin, että jos mä käytän sen itse, kun ei sulla varmaan pleikkari oo. Ei. No niin, kato hyvä. Yes. Eli käytit sä sun lahjabudjetista omaan käyttöön 10 euroa. Ja sä valitat, että sä saat ES:ää. Niin. Mutta mä käytin kuitenkin sen koko satasen. Niin, ihan. Ei ollut paikkaa käyttää. Sä olisit voinut käyttää kympin vaikka Ronjalle johonkin, niin kuin vaikka mihinkään. Kukkaa. No mut kato kuinka paljon näitä lahjoita okay. On. Okay, okay. Ja oli trippimehu okay. Siinä yhdessä. Mutta kato, kato, idea. Nostalgiaa lapsuudesta. Sä elät lapsuuden vaan kerran. Niin totta kai sä haluat elää sen vielä yhden kerran aikuisena, koska lapsuus on ihmisen parasta aikaa. Erittäin kaunis ajatus. Kyllä. Jotain nostalgistahan siellä varmaan on. Siis mitä kaikkea täällä on? No niin. Lähtisade, pikkuja. Oh my god. Wow. Sitten UV tulee. Voit tehdä tota noita käsikoruja. Joo. Joku on laittanut tänne. Oot sä ite ostanut näitä? Oot ite laittanut paketan. Joku on laittanut tänne. Kevin! Tänne mä valitsin sun lempikarkit, koska mä todellakin tiedän, että mitkä on sun lempikarkit. Mitä nää oli? No niitä just niin, niin että voit laittaa. Niillä voi tehdä niitä koruja. Koska niin kuin noin, sit tää tuli sulle. Nauhoin miljoona. Paljon niitä paloa. Onko siellä yksi lippautta? On. Mitä? Superpallo! Superpallo! Ei. Superpallo! Sehän on nostalgia. Niin on. Se. Tai tietysti niitä limakäsiä. Joo, paina oli parhaita. Totta, mä oon unohtanut tuon. Toi on ihan sairaan. Toi on ihan sairaan hyvä peli. Onks sulla se jo? Ei. Ei. Oliko lapsuudessa? Oli. Aha. Ei oo totta. Kyllä. Siis, voitko sanoa, että tässä olisi niinku ainakin osa sun lapsuudesta tällä hetkellä? Kyllä, siinä on vaikka mitään. No luokka koko. Etenkin luokka koko 3. No mä valitsen, kun Ai niin! Sit mulla on vielä yksi. No mä veikkaan tähän nyt, että tää oli Keviniltä. Mitä? Mistä? Me saadaan ilmaiset pisteet. Niin mäkin otan muuten pisteet. Hei. Hoidetaan tää nyt. Mä veikkaan, että... Mulla olikin täällä valmiina jo tää Kevin. Voi käyttää sitä. Tai joku on hämärä. Täälläkin oli vielä yksi. Aha. Täälläkin oli vielä. Se on vaan paketoitu. Tommonen hevonen. Oliks sulla pienenä? Toi on Slash. Oliks sulla pienenä näitä? Eikö toi Slash on uus. Mut mun pikkusisko keräilee noita. Noniin, voit antaa sille. Sitten viimeinen. Tää on paras. Kävinkin vähän varoa sitä. Onko domino keksejä? Ei oo. Vapattimatto. Mitä p***u, noin mun? Noin mun oikeesti. Mä oon miettinyt, missä mun kuulokkeet on. Ei! Mä etin noit viikonloppuna. No, ihan uudet. Otit sen noin viime viikolla. Mut hei, putsaa ennen. Mulli joutu palaa koko viikonloppuna. Okei, mielipide laajastasi. Siis toi peli on kyllä kova. On huolella ja rakkaudella valittu kaikki. Kiitos. Kevinille peukku. Joo. Hyvä. No, mut hei. Pisteet. Kevin. Ja mieti, että Veikka antoi mulle pelkästään ES, ei mitään muuta. Täh? Joo. 100 eurolla vai? Ei edes 100 eurolla. 30. Okei, mikä lahja tulee seuraavaksi? Toi vai toi? Toi, missä on noit 6. Tää? Joo. Okei. Okay. No niin, ei muuta kuin parannemisia. Kiitos. Parannemisia. Kenes on? Toimiston gamerille Suhis. No tässä on pakko olla jotain peliin liittyvää, eikö niin? Tää on kyllä aika kaunista käsialaa. Eli täällä on jäljellä nyt siis...
Siis onko se käytännössä minä tai Olli? On. Tämä on hyvä käsiala, katsokaa. Mut Kevin olisi käyttänyt senkin. Niin. Se oli käynyt avaamassa ton paketin joskus yö. Täällä on! Leikka ohjaa! Ei! Mitä? Oh my god! Lukee suhi! Eikä! Ei oo totta! Se lukee suhi! Ei oo totta! Tässä on liekkitarra. Onko se oikeesti olla, että on kustomoitu? Ei juma, onko tää... Taisi ihan älytön, taisi ihan liikaa. Tässä on kuin kaksi näppäintä, kun tää on tehty mulle. Ouu, täällä on liekkejä! Oh my god. Siinä on liekitsi ohjaimessa. Ei jumaliste. Se lukee suhis. Lukeeko? Mun mielestä se takan luki suhis. Mitä? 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 My god. Oh my. Joo, muuten korvatunturin pajalla on niinku... Ei. No hinkattu siellä. Tää on kyllä... Nyt lähtee. Millainen se on? Siis... Aika hieno. Nyt on, nyt oli kyllä niinku onnistunut lahja. Siis todella onnistunut lahja. Tuliko hyvä mieli? Tuli todella hyvä mieli. Mut nyt on paha. Tässä on kaksi jäljellä enää. Mut onks tossa, onks toi tota noi tarrat vaan niinku, nehän voi olla jotain ihan feikki tarroja. Tai S-mark. Niin voi olla. Kato liimattu siitä. No oli tai ei, niin hieno on. Hieno on. Siis ei tää nyt ihan selkeä oo. Mä otan Ollin. Sanot... Mä haluan kyllä polville aika paha. Niin on. Mut voiko se olla Olli? Missä mun... Onks Olli näin fiksu? Onks Olli näin fiksu? Siis nää on yksittäisiä kirjaimia, mutta silti tässä on käytetty niinku aikaa tässä on, ja vaivaa. Tässä on nyt... Ja ajatusta. Kyllä. Tää voi olla ihan kummat vaan. Kyllä mä sanoin, että tää on paras. No, mä vastaan tän. Roni. Joo, same. Oota, mä en vielä kirjoittanut. Mä otan... Voi pitäneen. Se on Roni. Tää on helppo. No oli se minä! Oli se minä! Pitää. No. Kiitos. Ei mitään, ei mitään. Kiitos. Piti kyllä paikkansa, että kustomointi on vähän kalliimpaa. Joo. Mutta toi, mulla on yksi frendi nimeltä Pyry, shoutout P Max Pyry. Hän tota, tuli vähän jeesimään mua ja teki ton tota, designi. Terve. Mä ehdotin, että liekkejä laitettaisiin sitten suhis jollain vihreällä, kun vihreä on ollut noissa aivan, videoissa sun väri. Niin, vitsi. Tota. Mutta tää oli itsellekin yllätys, minkälainen tosta tuli, koska mähän en tiennyt, mitä sieltä sisällä tulee. Ja mä vaan sanoin, että liekit ja nimikirjaimet. Niin... Aika nappiin meni. Kiitos. Okay. Huhhuh. No, avataanko sitten Olli antama lahja? Ei, kun siellä ei, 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 kaksi vaihtoehtoa. Niin onkin. Kaksa meillä on. Suhi se Olli. No niin. Sulla on toi isoin ilmeisesti. Kumman te haluttu? Vika oli, eikö niitä ole isoin? Niin. Eikö me sovittu? Eli sit noi on varmaan veikannut. Joo, ne on veikan. Joo, näissä lukee Veikka. Hienosti paketoit. Voiko Veikka itse paketoida tuollaista? Ei kun siinä, hei, siinä lukee foorumin niin, tota, mainokset. No niin. Ho ho, hyvää joulua, Veikka. Miks sulla on videopäällot sä alasti? Aalto, miten mä saan? Oota, mä pistän nopeen. Suora yhteys korvatunturille. Pätkii välillä. Onko Veikka kuulolla? No niin, nyt näkyy. Näytä, onko se alasta? Ei se. Laita pipon päähän. Laita pipon päähän. No niin. Ei oo enää alasta. Täällä on sulle Veikka näköjään muutama lahja. Lahja tiedosta. Voit sä niin, laittaa pienemmälle nuo äänet sun puolesta, kun sieltä kuuluu jotain ärsyttävää ääntä. Täällä on vähän vihasta porukkaa. Siis mä olin laittanut sitten tästä niinku, okei, mä laitan. Okei, okay, Dumle. Dumle. Maistuuko Dumle? Joo. No Dumle maistuu aina. Kyllähän konvehdit kuuluu jouluun. Kyllä. Mitä, eikö se ole kipeä ajaa jossain keskustassa? Keskustassa? Mä asun tää. No, okei. Okay. No, niin. Jos oot foorumis, niin saat lahjakortin samalla sinne. Siis onks tää kortti? Siis onks toi siinä paketissa? Tää oli vaan tossa. Hei, Simo Frangen. Eikö kukas tää? Simo Aalto. Simo Aalto. Siinä on vaan yhteystiedot tolle. Joku taikuri Lutti se yhteystiedot. Joo. Joo. Taikuri Lutti se yhteystiedot. On ihan legenda äijä. Jokeri Pokeri Box. Näinhän se sano. Joo, se oli klassikko. Sä oot kun helläkätinen avaaja. No kun mä ei voi tietää mitä on. Tää muut vaan repii kuin jotkut vesikauhoiset koirat. Pitää arvostaa, kun joku on paketoin. Huomaa, että kunnioitetaan niinku pakettia viimeiseen asti. Arvo miksi? Koska se on itse ostanut sen. Mm. Totta. Mikä toi on? Mikä tää on? Voiko se tästä näyttää? YouTube. Peppu maski. Butt mask. Siis poistaako toi finnit ja kaikki? Siis tää laitetaan näin, sit laitetaan molemmille pakaroille ja kuulemma sen jälkeen kiiltää 15 minuutin päästä. Tiloposket. Näettekö te oikeesti Veikan kävelevän nää?
Sitten näyttäisi olevan Intersportilta jotain. Oi, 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 oi. Mie aina. Mitä? Oh, 70! Lahjakortti! 70! 70! Jollain on loppunut aika. Niin. Jollain on loppunut todella pahasti. 70 euroa lahjakortissa on kyllä paljon. Huhhuh, sillähän saa Intersportista niinku sukat. Niin, totta. Niin, niin kyllä. Tai hyppykepin. Mun ehkä eeppisin joululahja on Dudesoneiden hyppykeppi. Kova, hyppykeppi oli se oli ihan sairas. Ja hypin sille ehkä kaksi kertaa. Okei, mikä tää? Oh my god. Onks tää joku... Mikä tää? Fidget spinner vai? Mä tiiän tollasen. Mikä tää? Toi on kyllä niin veikalle täydellinen. Okei, okay, siis... Siis onks tää peli? Toi on semmonen, mistä tulee se... Se on vähän niinku Spedes pelit, mut ohjaimella. Sitten se tulee silleen, follow the light. Sitten sä äkkiä painat niitä. Nopeuspeli. Ah, niin, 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 joo. Responsiveness training. Okei. Okay. Sitten toi kyllä on, tulee tarpeeseen ehdottomasti. Toi on kyllä. Siinä oli sun lahjat. Mitä tykkäsit? No, tosi paljon. On oikein otettu. Vaihtaisitko oman lahjan Kevinin kanssa? Ai vaihtaisinko Kevinin kanssa ton lahjan? Mm-hmm. Vaihtaisitko? Vaihtaisit? No Kevin, niin sun on Kevin varmaan paras lahja, mitä kukka voi ikinä saada, niin totta kai vaihtaisin. Mä voin sanoa, että sulle ei ole noit lahja, sä et pääse hakemaan noit, kun niitä ei enää oo täällä, kun sä tuut toimistolle. No, mä olin jo sanomassa, että Kevin voi tää pränkiä laittaa ton maskisen p***seen, mutta se menee sinne joka tapauksessa. No, ketä veikkaat, että antoi ton lahja? Kyllä mä veikkaan, että toi on tota... Toi on Roponen. Roponen. No okei, jos sanotaan, että Suhis ja Olli on enää jäljellä, niin kumpi se näistä on? Olli. Mäkin sanon Olli. Okei, okay, okei. Okay. Siis hitto, mulla tulee nyt semmonen kompleksi, että mun on pitänyt ostaa kun tommonen noin hyvä lahja. Vai bluffaanko? Niinpä, niinpä. Ei hitto, on kyllä vaikea. Mä sanon Olli. Tähän on vaan yksi Olli. Mä sanon Suhis. Noniin, 3, 2, 1. Olli. Olli! Miks Olli ja Suhis veikkas molemmat toisia? No koska mä olin oikea lahjanostaja. Noi! Kiitos! Kiitos samoin! No mutta hei, paranemisia! Kiitos, kiitos. Tänkää haukkaa. Hyvää joulua, hyvää joulua. Moi moi. Kiitos samoin. Eli tässä on sit käynyt silleen, että mä ostin Ollille ja Olli osti mulle. Ei, ei, hauska. Mä en voinut uskoa, kun mä kuulen, että Roposelta on niin kuin mulle paketti. Ja sä kuumottelit tänään keittiössä, mutta no, sä oot varmaan Serelle ostanut. No, mutta aika no, iso paketti, että avoin iso paketti. Mä kerron tähän, että ei se isompi ole. Siis onko lahjapaperi vähän loppunut? Joo. Siis mun täytyy nyt sanoa, että kerrankin nyt kameralla kun voi kertoa, että mä yleensä oikeesti oon ihan hyvä paketoimaan. Mutta tää oli nyt vähän rimanalitus, koska paperi loppu. Mutta on hieno paperi. Hieno muumipaperi. Oh. Ja ole hyvä. Saanko avata? Saa avata. Onko uusi tietokone? No, hän on parempaa. Hunta. Parempaa. Muista, että budjetti ylittyy. Oi, oi, oi. Joo, tässä saattoi käydä ihan pikka. Jos mä käännän teille, te voitte ottaa... Koska mähän en tiedä, onko tää niinku original paketti tähän asiaan. Ei varmasti oo. Vai onko tää joku hämypaketti? Näettekö te, mitä sieltä tulee? Joo, mutta ei otta! Mikä toi on? Älä kato. Okei, mikä se on? Tää on ihan käsittämätön. Saanko katsoa? No, saat kattoo. Kyllä. Tää on niin tärkeä tänne. Ei tarvi enää väkivaltaa käyttää toisiin. Roponen on se, kuka aina puhuu siitä mouhoamisesta. Nyt se pääsee itse vihdoin parantamaan. Ei mun tarvii pohjustaa tätä yhtään sen enempää. Mä toivon, että tää parantaa työrauhaa koko toimistolla. Siis onks toi semmonen, mihin voi oikeesti niinku lämästä? Oh. Terve! Paljon sulla meni rahaa tää? Ei toi ollut nyt niin. Mä voin nyt paljastaa. Se oli 120 euroa. Mutta mä voin perustella sitä sillä. Mä näin netissä ton 100 eurolla. Se oli alennus. Sama päki. Ja. Mutta ei toimitus enää kerennyt. Joo joo. Mä joudun hakemaan verkkiksestä sen. Joo. No niin, mene läpi. Ei tarvi mennä oikeesti enää yläkerran salille. Ei tarvi mennä sinne mouhoon, koska tää voi mouhoa tänkaan. Tähän tuli nyt hyvää saumaa, koska... Kevin voi lyödä jotain. Sä voit purkaa sen. Ikävän fiiliksen tuo. Siis mä näen niin sen tilanteen, kun mä Roposen silleen, että nyt olisi semmoinen tilanne, että viikonloppu hommiks menee, että on aika kova dedis tossa noin, että käykö?
käy. Sitten kävelee tonne omaan huoneeseen, alkaa kuulua. Mut on kyllä ollut mielenkiintoisia lahjoja. On. En olisi kyllä arvannut yhtään näistä. Joo, en kyllä odottanut, että mä saan tämmösen nyrkkeilysäkin. Mä haluaisin vaan nähdä tuon toiminnassa. No sen näkee. Laitetaan kasaan. Laitetaan kasaan ja Kevin hakkaile. Plussalta näkee. Kiitos kaikkien meidän toimistopoikien puolesta tästä vuodesta. On ollut ihan älyttömän siisti vuosi. Se on kiitos teidän. Te olette kattonut näitä, te olette fiilannut meidän juttuja ja tilannut kanavassa. 200K on ihan just täynnä. Yep. Ihan sairasta. Ja se on 24 tunnin live sitten. Vuosi sitten niin ei ollut vielä tätä poikkaa. Ei ollut. Ei. Alle vuosi ollaan tässä väännetty. Ja... Kiitos teille kaikille. Kiitos teille kaikille. Kiitos. Ja ihan... Veikalle yläkertaan sitten. Mm. Herran jumala. Muistakaa kommentoida, mikä oli teidän mielestä paras. Kenen lahja yllätti eniten? Oliko se Kevinin ES? Tai joku muu? Laitetaanko toimisto plussalle? Kun laitetaan. Testataan toi. Joo. Pakkohan toi nyt testata. Joo, testivideo löytyy toimisto plussasta. Joo. Noniin. Hyvää joulua! Hyvää joulua! Hyvää joulua.